No niin, Pasi Hiltunen, ollaan eka päivää keskiviikkoiltaa vietetty täällä Arkangelissa. Harjoituspeli vedettiin Paakelaisen Vodnikin junioriryhmää vastaan. Millainen tunnelma sulle jäi tuosta harjoittelusta ja stadionista ja jäästä? No joo, pitkä päivähän meillä on ollut, että ihan kiva, että päästiin pelaamaan ja vähän jalkoja auki. Ja no pelistä nyt ei kannata sillä hirveitä analyysejä vielä mitään heitellä, että puhuttiinkin tuossa, että lähdetään vaan vähän fiilistelemään ja tutustua areenaan ja vähän ulkoilemaan no pelillisesti se nyt eka puoli oli ihan hyvä, että porukka oli tiivis ja sovittuja asioita, mutta toisella puolella on varmaan vähän väsymys painaa ja vähän sitten meni pelailuksi se loppu, mutta ihan hyvä fiilis ja vähän tässä enemmän mennyt totutellessa tähän kaikkeen muuhun, mitä täällä on, että tultiin Venäjän maaperällä ja pojille varsinkin täällä on huuli pyöränä monista asioista, että mutta kyllä tämä hyvin tästä lähtee liikkeelle. Tuossa hotellilla poikien huomio kiinnittyi muutamiin seikkoihin. Yritetään me pitää mieli sit kuitenkin näissä peleissä. No joo, kyllä me on. Yksi teema oli, mitä me näistä leirin tai reissun säännöistä, että fokus olennaiseen ja kyllä se just on näin, että me muut hoidetaan sitten näitä muita asioita täällä taustalla ja pojat keskittyy vaan siihen, minkä takia ne täällä on. Mitä arvelit, millaisia piirroksia piirrettiin tuolla Vipissä olleen Venäjän joukkueen näihin pelikarttoihin? No joo, kyllä sillä näkyy olevan. Varmaan koko Venäjän joukkue oli Vipissä kattelemassa meidän peliä ja no, me pantiin vähän numeroita sekaisin ja pelattiin vähän, ehkä ei aivan sillä lailla, miten me normaalisti pelataan, että se oli enemmän sitä pelailua. No joo, tää meni ulko-olympiikkiin. Huomenna on kuitenkin meillä jää-aika tässä ja sitten mitäs siellä on luvassa? No joo, huomenna sitten tavallaan niin vasta kunnolla aloitellaan näitä ja ei me mitään hirveitä, että se on kuitenkin pitkä turnaus on edessä, että ihan kevyyttä treeniä ja lyö vähän kulumia ja tämmöisiä erikoistilanne juttuja ja tällä lähdetään. Mitä luulet, kun olet nyt näiden poikien kanssa tässä muutaman vuoden pyörinyt, niin minkälainen pörinä tuolla kopissa on ja linja-autossa ja lentokenttien odotussaleissa ja muissa, niin minkälainen fiilis tuossa ryhmässä on? No kyllä on hyvä fiilis, ihan aistii sen, että tätä reissua on odotettu ja hyvin latautunut ja iloinen ryhmä on siellä, että oikein ilolla seuraa nuorien miesten pörinä. Hyvä, kiitos sulle. Kiitos.